Me ollaan liiketoiminnan tiimissä mietitty, että mitkä tekee tästä niin hyvän työpaikan. Mun mielestä hyvä työpaikka on tällainen, missä on paljon erilaisia oppijoita ja joiden kanssa jokainen päivä on erilainen. Mun mielestä täällä on kiva työskentellä sen takia, että täällä saa omassa työssään toteuttaa itseään ja sulla on kuitenkin tiimin tuki taustalla mukana. Joo, me ollaan tiimissä kyllä kanssa mietitty, että meillä on tosi monipuolinen tehtäväkenttä ja vastuualueita paljon, mitkä on kiinnostavia. Ja lisäksi me tosiaan saadaan tehdä paljon yhteistyötä yritysten kanssa ja se on kanssa tosi antoisaa. Täällä on se hyvä puoli, että täällä saa ylläpitää omaa osaamistaan muullakin alueella kuin opettamisessa. Ja niinpä mäkin lähden kohta tuossa opastamaan kansainvälisiä vieraita tuolta Espanjan maalta. Nähdään! Meillä on täällä tiimien välillä tosi paljon erilaista osaamista ja sitä myös jaetaan tiimien välillä, mikä on todella hyvä asia. Siinä oppii itsekin uusia asioita ja tulee ihan uusia näkökulmia näihin kaikkiin töihin ja hommiin, mitä täällä tehdään. Moikka! Mä oon Hannu, väistyvä johtamisen ja esihenkilötyön valmentaja Lounais-Hämeen koulutuskuntayhtymästä. Hienoa, että olet päättänyt hakea meille töihin. Muutama juttu tuohon työtehtävään liittyen, mitkä varmasti sua kiinnostaa. Eli mitä sulta odotetaan siinä ja mitkä ovat tärkeitä asioita. Ensimmäisenä se, että sä pidät hyvää huolta niistä opiskelijoista, jotka on tullut yrityksistä ja organisaatioista valmentautumaan meille. Toisena asiana suunnittelet yhdessä tiimin kanssa laadukkaita lähipäiviä, joita on noin keskimäärin kerran kuukaudessa. Ja kolmantena tulee mieleen se, että tuet tiimiä niissä muissa tutkinnoissa, joita meillä on perustutkinnoissa ja ammattitutkinnoissa ja erikoisammattitutkinnoissa. Ja neljäntenä, viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisempänä, on äärimmäisen tärkeä asia se, että pidät hyviä suhteita ja luot uusia kontakteja yrityselämään ja haistelet niitä tuulia, mitä tarpeita siellä on ja saat sitä myötä varmasti uusia opiskelijoita ja vaikkapa lyhytkoulutuksia sitten Lounais-Hämeen koulutuskuntayhtymään. Tuossa on ne pääpointit, minkä ympärille sun työtehtävät rakentuu. Ja sitten, tässä ei vielä kaikki, kirsikkana kakun päälle sä saat erittäin hyvän esihenkilön, mikä ei tänä päivänä ole itsestäänselvyys. Siellä sua odottaa jämäkkä, reilu, lempeä ja auttavainen esihenkilö. Se on jo iso juttu se. Ei muuta kuin onnea matkaa.